Oikein pärättävää iltaa, se on herra vittupää täällä. Aloittaa tämä vitu YouTubettumisen saatana pitkästä pitkästä aikaa. Vihoon viimein saatana. Nytkö sitä on toivottu, että mä aloitan jotenkin, niin vittu, aloitetaan vaikka näin. Puhumaanko paskaa. Joten kuten mä en nyt ala mitään aiheita vielä vetelemään. Mulla niitä on. Mutta tosiaan niin tästä lähtee tämä paska tosiaan ja lähdin tänne vittu ulos. Vittu, heivattiin talosta ulos. No, ei sillä sen väliin. Samaapa tuo. Mutta niin, mä pahoittelen ensinnäkin tästä vitun laadusta. Se on aivan paskaa. Se on ihme, että jos teekö sitten kahtua. Ei siinä. Saatana paska laatu. Tulevaisuudessa pyrin tekemään paremmalla laadulla, mikäli pystyn. Mutta tällä nyt on perkele mentävä. Tosiaan, mä oon nyt ulkona. Täällä on pikkasen tuulee ehkä. Ei oo häävin kylmä, ainakaan mulla. Muista vitun paskeista mä en tiedä. Mitä mä muuta voi sanoa? Niin, sen mä oon nyt sanonut ainakin tähän vielä, että tosiaan arvosteluvideoita pyrin alustavasti tekemään. Mutta mulle saa ehdottomasti niin laittaa kommentteja. Mä haluan niitä kommentteja ja rikejä. No disrikejä mieluummin, mutta rikejä. Ja sitten yksi asia, mitä mä toivon niinku näitä ihmisiä, jotka niinku vittu jaksaa tätä kahtua, niin on se, että niin kommentoikaa. Ihan mitä vaan. Kommentoikaa mitä mä teen, aiheita mistä mä puhun. Se on mun pääasia, mä alan puhumaan perkele. Let's playtä voin vetää, voin pelata niinku muutenkin. Saatan nostaa vähän ylemmälle arvolle nyt tälläkin kertaa. Saatana. Mutta niin, eikä siinä vitun paska naama mulla. Saatana auto, me helvettiin siitä. Noniin. Tommonen pikku värisessio tossa niin. Mutta tosiaan, eikä siinä sen enempää. Tästä lähtee YouTuben maailma. Oletteko valmiina? Sillä herra vittupää on täällä. Ja mä en, siis vielä ennen kuin mä lopetan, niin unohtu sanoa, että siis mä en halua olla mikään niinku PewDiePie tai niinku ehkä Laeppa, Foktor, Tuomo, Eetu, mitä nyt niitä onkaan näitä. Just tämmöisestä niinku tykätä. Ei. Nyt tulee niinku hyvät naiset herrat, nyt tulee ensimmäistä kertaa YouTubettaja, joka innostuu siitä, että mut haukutaan niinku vittu kasaan paskaksi. Disrikettäkää, kommentoikaa ihan mitään, vaan pyrin vastaamaan, jos muuta kysytään jotain. Totta kai. Videoita nyt tulee silloin tällä vlogia, jos te haluatte sitä. Arvosteluvideota tulee totta vitussa, niin sitä mä oon pyrkinyt tekemään. Ja sitten justiin tätä pelailua. Te nyt haluatte, mitä mä pelaisin, mikä on mahdollista. Tai kai siinä se enempää. Tervetuloa vielä kanavalle YouTuben kanssa. Herra vittupää on saapunut. Sai jo vitun naara. Jee.